Siellähän tuli saatekirje Peitsiltä. Moro arvon kunnioitettu Mr. Kokko. Me ollaan täällä Peitsin kahvihuoneessa silmäkovana seurattu sun rahtia ja muita videoita. Jos jollain on rehellinen, otet tyhjä videoihin, niin sulla. Kiitos niistä. Kuitenkin on ollut havaittavissa siinä Kokon avokonttorissa, eli tallin puolella varsin pöydällä tasaista pientä sekasotkua. No ymmärtää sen, kun pitää rahdilla käydä tuholaisia torjuta, samea rassata ja vielä emäntää pitää hyvänä, niin ei kaikkien aika riitä. No, eläpä hättäile. Laitamme tässä sulle pakettia tulemaan näin kevään piristykseksi. Nyt on elokuu. Siinä näette, että tämä on vähän viivästynyt. Se sisältää pikkusetin avokonttorin koristeeksi tuotteita, jotka myös auttavat kenties hyvällä tuurilla ja onnella pitämään paikat järjestyksessä. Yritän jotenkin saada selville, että mitä ne on, ja virittelen ne haluamasi paikkaan avokonttorissa. Laitan vielä kyytipojaksi pomppupulloja, joita käyttää ransiitin pesussa tai viheliäisten tuholaisten pommittamisessa. Kerro, miten pelaa. Jospa näistä olisi sulle iloa ja piristystä, muista tehdä videoita. Terveisin Peitsin väki. No niin, sitten mennään varsinaisen videon pari. Kiitos Peitsille jo tässä vaiheessa. No niin, sehän on Kokko täältä kesäiseltä Päntäneeltä, terve. Tää on viivästynyt tää työkaluseinä homma, mutta koska mikään ei tule ikinä valmiiksi asti, niin otetaan nyt tämmönen työkaluseinän esittely ja kesäarvonta. Ihan voitte kommentilla kuin kommentilla osallistua arvontaan. Tää rälläkkäseinä, kulmahiumakoneseinä, se on tommonen, se arvotaan. Sitten on tämmönen akkukoneiden seinäteline, siihen menee 4 konetta, se arvotaan. Sitten on tämmönen astinlauta, sen voi panna vaikka mihinkään, se kuuluu niinku pakettiautoon vaikka peräkoukun väliin, mutta se menee vaikka mihinkä perävaunuihin, mönkien vaunuihin, traktorin kärryihin, minkä vain voi askarella tommosen astinlaudan. Sitten on vielä arvonnassa tää VX60 ladattava otsavalo. Niin ihan millä kommentilla vain, mutta voitte kommentoida se, että mikä noista eniten kiinnostaa. Mä jaan sen varmaan 3 pakettiin. 3 pakettia varmaan. Tämä on kaupallinen yhteistyö Peits.fiin kanssa. Ne tarjoaa nämä tuotteet, mä tarjoan postimaksut. Niin kommentoimalla ehkä se tuote, mikä eniten kiinnostaa, niin koetaan jakaa sitä useampi paketti. Eikä tällä videolla nyt sitten, en mä käy jokaisen tuotteen hintaa läpi, enkä ei tää ole sillä niin kuin kaupallinen, vaikka onkin. Mutta mä ehkä haluan vain näyttää, tässä ei ole mitään oikein uutta ja ihmeellistä, mutta ehkä on tarkoitus antaa enemmän ideoita jollekin ja niin kuin näyttää, että mitä sieltä Peitsin verkkokaupasta löytyy. Että mä rupean jokaista tuotetta esittelemään enkä jokaisen hintaa kertomaan. Mutta se, että jota työkalu kiinnostaa, niin voi kiinnostaa. Tää on ehkä tää työkaluvaunu kautta taso. Tää ei ole työkaluvaunu, vaan onkin työkaluvaunu. Niin se on mulle tärkeä juttu. Ja mähän tähän alun perin halusin tämän tehdä. Tuossa on ollut tiiliseinä takana. Siinä on pantu tuo kuitulevy. Niin mä halusin sellainen kivan kuvaustaustan. Ja sitten mä yllätyin, että se Peitsin kaupassa oli niinkin paljon erilaista tuotetta. Ja sieltä tuli sitten läjäpäin tätä kamaa, niin siitä tuli mun mielestä ihan kiva. Tää on vähän haastava tää mun tila. Ja niin varmaan monella muullakin siellä on. Sitten tietysti on ammattilaisia, niillähän on isot tilat ja isot jutut. Mutta tää menee harrastelijalle ja miksei ammattilaisillekin. Niin ihan varmasti on semmoista tuotetta, mikä menee kaiken tason käyttäjälle. Lähdetään kattoon työkaluseinää one by one, niin kuin tosi tubettajat sanoo. Tämähän nyt ei ole Peitsin kaupasta. Tämä on ostanut erikseensä, mutta kun mä oon halunnut tähän vähän sellaista ruuvisäilytys kautta erilaista tuotesäilytyshommaa, että mulla on ollut kaikkia tämmöisiä kokastuksia tässä. Mullahan on lavat pystyssä ja meidän vanha keittiön taso tässä ja mä haluan sen säilyttää, koska tää on aika helppo siivota. Se kestää vähän iskujakin. Mutta mä haluaisin nuo lavat sieltä pois, mutta ei ole nyt tänä kesänä vielä kerinyt sitä tekemään. Mä haluaisin tähän vähän ruuvia ja tehdä semmoisen jonkinmoisen jatkumon, että olisi sellainen kaikki oleellinen, mitä sä tarvit, niin ne olisi vähän niin kuin yhdessä paikassa. Mutta tällaiset kaikki kötöstykset mä haluan pois, mutta ei mennä nyt siihen. Niin, mitäs siellä meni? Joku piippailee. No kumminkin. Sitten on kaikenmoista kiinnikettä, näitä saa ropotalle. Tai siis siihen käy se, mikä käy makitalle, niin käy ropotallekin. Siihen saa konetelinettä, akkutelinettä. Sitten sä voit vaikka mihinkä pöydän alle pistää konehen ja ottaa sieltä konehen, niin ne on sitä varten.
akulle on säilytystä, niin olikohan se Ryöpi, Robota, Milwaukee, Makita, onkohan vielä muitakin. Ja sitten on tuohon Milkkarin backout-systeemiin on tällaisia, mihinkä nyt saa itse kiinnittää, mitä vain on yhteensopivia siihen backouttihin. Ja sitten on tällaisia pitsitelineitä, mitä saa akkukoneiden näihin ruuviihin saa, mutta mä sitä itse en kokenut kovin käytännölliseksi. Mutta johonkin tuohon pienimpään koneeseen, millä mä teen kaikkia pikkuasennuksia, niin siinä se voisi niin kuin mennä tossa, että olisi vaihtopitsit siinä. Sitten on silikoonituupien telineelle. Täällä on tällainen huuli, että se ei pääse tippuun, että jos paat vaikka sen ajoneuvon seinähän, niin mä en nyt tätä itselle pannut kiinni, niin se kumminkin pysyy tuolla huulessa sitten. Se ei pääse tippuun, vaikka auto tärisisi. Joo, ja sitten oli nää vatupassiteline. Mä nyt pistin sen tuonne ylään. Niin nää saa ruuvata vain, vaikka autohon kiinni, jos sulla on pakettiauto, niin sinne kiinni, niin aina on turvas vatupassi. Mä nyt panin sen tuonne ylään. Se ei ole kovin käytännöllinen mulla, koska se on vähän hankala ottaa siellä pois. Mutta siellä on monenmoista, ja näitä oli sitten kyllä nyt tullut mun mielestä Makitan sille 40-volttiselle, se on isompi se teline, niin en tiedä, onko ne verkkokauppaan vielä tullut, mutta niitä on nähnyt kumminkin. Sitten on tää peruslevyseinä. Onko tää 35-37 euroa per levy? Nämä koukut maksaa, niitä on erimoista koukkua, tuplakoukkua, lyhempää, pitempää, yksittäistä. Sitten on tuommoista isompaa koukkua. Niin niitä on siellä kaikenmoista saatavilla, mitä hänen maksoi sitten 5-10 pussi vai kuinka oli. En nyt viitti valehdella oikein paljon. Mutta tuo reikälevyseinä on niin tällainen perustuote ja siihen nuo koukut, niin saa aika monipuolisesti laitettua, että ne ei ole. On koneet näkyvillä ja ne mitä eniten käyttää, niin mä oon niitä vähän vannut tuohon. Sitten myös semmoisia, mitä mä haluan, että on helposti saatavilla, ne on tossa yhtä lailla. Sitten on peruskiintolenkille telinettä. Tää tuli varmaan tuon työkaluvaunun mukana. Mä oon jättänyt tähän, että on ihan perustyökalut. Tästä mä en tykkää, tää on jostain muualta. Sä et ikinä näe, vaikka täällä päässä nyt on, että mitä ne on, niin mä en tykkää siitä. Avotelinetta saa sieltä verkkokaupasta, mihinkä saa ruuvimeisseliä. Sitten on tosiaan tää rälläkkäteline. Siinä on nuo 2 kulmahiuman koneen telineestä. Tulee vähän koukkuja mukaan, mihinkä saa nuo laikat. Joo. Sitten on tämmönen pulloteline. Mä olin tätä niin kuin vastahan aluksi, mutta tehän tiedätte, kun paat johonkin hyllylle pulloja, niin sitten ne on, aina joku on takana, joku tippuu. Niin mä oon tähän vähän koittanut totutella. Mulla on alarivissä ne, mitä mä niin kuin eniten tarvitsen, ja sitten siellä on vähän maalia ja muuta on tuolla ylempänä. Ihan ok, ihan helppo ottaa. Ihan helppo ottaa. Sillä että näissä siinä on pilli, niin se välillä nyt osuu niin kuin osuu, mutta mulla on pilli pitkällä noista, mitä mä eniten käytän, niin ihan ok juttu. Ja näkee nuo alimmat pullot, sen oppii tunnistaankin, mutta sillä mä oon jättänyt nuo alimmat. Tuossa mulla malliksi ihan muutama teline on nyt niin huonosti kiinni, että tää mun pöytä on huono, että tuon nyt irtoaa tuosta helpommin, kun se on alempana. Ne on siinä vain esittelyksi, se kyllä pelaa niin kuin ihan hienosti pelaa. Että jos haluaa johonkin säilytyksiä, se lukittuu sinne. Joo. Mitähän sitten vielä? No sitten tämä on ostanut jo niinku aikaa sitten. Tääkin on koneelle ja akulle. Tässä on mulla sellaista, mitä mä harvemmin käytän. Tämmöistä Hitatsia ja sitten jotakin Enhellin kuumailmapuhallinta. Siihen vähän akkuja. Niinkin saa noita koukkuja ja siihen päälle saa vähän tavaraa. Mä oon pitänyt Bragglinia siinä. Tää on tullut muualta mulle. Tää ei ole Petsiltä, mutta mä otin tämmösen laitelman, klemmaria siihen. Mutta sitten mulla on ollut se tosiaan, kun ei ole niinku... Mullahan on tässä työkaluvaunu, mutta mä en oikein tykkää tästä. Mulla on tää nyt perusvihtiä ja kaikenmoista, niinku, mutta täältä on mun mielestä jotenkin niinku työläs ottaa. Kyllä mulla nyt on tää räikkäsarjaakin ja muuta. Mutta mä oon halunnut sellainen, kun mä oon niin laiska, niin mä haluan sellaisen helpon ja siirrettävän. Niin tää oli mun mielestä 179. Tää ei kuulu siihen, että se tulee niinku tää perusseinä ja perushomma. Nää pystyy kasaamaan niin päin kuin haluaa, niinku tän hyllyn. Tää on nyt tarkoitettu kasottavaksi näin päin, mutta keskimmäiseen hyllyyn mä panin toisinpäin. Koska mulla on sitten IKH iso yleissarja siinä. Siellä on kaikki pihirit ja hylysyt. Onkohan siellä mun mielestä kaikki. Se on sellainen
perussarja, mistä kukaan ammattilainen ei tykkää, mutta se, että mun harrastustasolla, niin se on helppo napata tuosta mukahan. Se ei ole tuo pykälän alla, niin mä käänsin tää hyllyn näin päin. Sitten paineilmaa tarvii melkein lähes niin hommas kuin hommas. Niin mä oon pannut tuon kompuran tuonne. Toki se on mulla kesällä muussa käytössä. Se on autossa aika paljon. Että mä oon miettinyt, että ostaa toisenkin tommosen. Mulla on siellä vähän Porantere-sarjaa ja pitkää hylsyä, vasaraa. Tänne sivuhun mä oon pannut kummimoukun perusvasaraan, tuollainen pikkupajavasaran puukko, mitta. Sitten mulla on tää roikulla vielä tämmönen, mikä nyt on sitten. Tää pitäisi käydä millisiin ja tuumaa siihen. Tällainen 0,5 tuuman hylsysarja. Sitten mulla on tuo Milkkarin 38 pulttikone tässä. Ja siihen mulla on pitkät ja lyhyet hylsyt. Ja sitten on vain käsiräikät. Perusrenkaanvaihtotyökalut, iskumeisselit, vähän kamasan kiintolenkkiä siinä. Nipexin pakollisimmat pihirit. Oon ottanut vähän nippusiteitä, pari maataloussorvia, kynät siinä, tussi, pieni lamppu, otsavalo, tuo sama mikä on arvonnassa, niin samanmoin. Niin siinä se on niinku pääpiirteittäin. Näitä kaikkia pystyy modaamaan ja tuo ruuvimesseliteline, niin se menee tähän päähän. Että mun pitää hommata toinen semmonen, tähän tulee toinen ruuvimesseliteline. Että ne on tuossa heti tyrkyllä, kun jotain ruuvataan, niin ne olisi niinku tuossa vaunun päässä. Ja samaten paperirullatelinet, mä oon siihen miettinyt. Ja tännehän nyt menee taakse sitten. Mulla on tää magneettikoukku ja pitkä 0,5 tuuman jatko. Sitten on tommonen Piltema retkipöytä. Koska niin mulla on ainakin se, että kun ei ole sitä pöytätasua, ja kun tää on niin matala tää rakennus, tänne ei mahdu monikaan kone sisälle, mä pystyn vaikka rukilla viemään tai käsin lykkäämään tuon vaunun tuonne korkeimpahan tilahan. Ja sitten on tuollainen irrallinen pöytä, ei siinä voi lyödä mitään, mutta ei tarvitse kaikkia laskea hietahan, että kun tuossa setämiehen kanssa tehtiin sitä 4 tonnista, niin se on tarkka mies, kun elämänsä tehnyt kaikkia konehommaa, niin mitä ei saisi laittaa hiekkahan oikein. Niin tommonen pöytä on kätevä, sä saat työkalut siihen ja puhtaat tarvikkeet ja muut, se on helppo siivota. Niin semmonen juttu mulla siinä on. Ja mä oon ihan tyytyväinen tähän. Että tää mun lavakokastus pitää tästä lähteä, kun tää on esteenä tässä. Mutta kun mä tykkään tässä tosiaan paljon istua, mä kuuntelen tää musiikkia ja suunnittelen kaikkia ja ollaan kaverin kanssa tässä jutellahan ja muuta, niin tää on vähän tämmönen. Mulla on tässä tää toinen pöytätaso vähän niin kuin vastapuolella, että saa työkaluja siitä ja sitten pystyy tästä ohaamaan, niin se on vähän ollut sellainen vastarannan homma siinä. Mutta ehkä näissä on se paras, kun sitä pystyy muokkaamaan niin paljon kuin haluaa, että mäkin ostin sitten, tää tuli jostain muusta kaupasta, mä oon sen läpipultannut siihen, että mä sain, näitä saa kyllä tätä pienempää sarjaa, saa tuolta Peitsiltä. Mäkin meinaan tähän panna vielä 0,5 tuuman konehylsyt, pitkät tai lyhyet, en muista kumpia, kun mä oon siihen suunnitellut. Niin sitä pystyy modaamaan. Ja tosiaan tuonne taakse saa vielä koukkuja. Sillä mä panin tämän magneettihomman tänne, että sen saa sieltä. Ja mulla on siellä vähän ollut laikkoja hätävarana, kun monesti kun lähtee johonkin hommiin, niin sä nappaat konehen tuohon ja niitä kertyy tuohon, niin sitä pystyy niinku varustelemaan, niin ei aina tarvitse lähteä hakemaan jotain mitä tarvii. Että vähän mä tätä mitootin huonosti. Olisi ehkä voinut aloittaa tuolta ja viedä vähän vielä tuonne päin. Että olisi saanut 4. reikälepyn. Mutta sitten mä jätin tuohon vähän semmoista höpötilaa, että tuohon nyt saa jotain kiinnittää, jotain mikä tulee mieleen, kun kaikki jalostuu aina ajan kanssa. Joka tässäkin oli nyt, kun mä oon työkaluihin innostunut, niin piti tuo vaihtaa tuo leikkurin teräpukki. Niin alumiini ja mustarauta, niin sehän tietää kuinka se nappaa kiinni, niin onneksi se oli tällaista vastakierrehylsy tai tommonen, ei se ole vastakierrehylsy vaikka onkin. Niin sai nappaa sitä ne poikki, kun ei sinne mahtunut oikein kulmahiomakoneen kanssa. Niin kaikkia semmoista, mikä jäisi tekemättä, niin kun on vain kaikenmoista työkaluja ja systeemiä, niin kyllä se helpottaa ja aina ei tarvitse, kun mäkään ole mikään oikein kova pajoittaja, mutta mä oon koittanut siihen opiskella kumminkin, että tekis vähän itsekin. Niin on sellainen kiva fiilis, kun sulla on kaikki on siististi ja kaikki löytyy, niin se on jotenkin niinku paljon kivempi touhata. Tuosta se on. Mutta semmonen. Pistäkää tosiaan kommenttia,
varmaan viikon verran arvotahan julkaisusta, 5 päivää, kuinka tää tuleekin, niin viikon verran arvotahan. Ja mä en kommentoi mihinkään kommenttiin, mitä että mä kommentoin sitten vasta, kun arvonta on tullut, niin mä kommentoin siihen kommenttiin. Mutta etteikään kommenttia, mikä tuote kiinnostaa eniten. Ja mikä kattohon niitä akkukoneja on siellä vaikka kuinka paljon, sinne on tullut kaikenmoisia puhaltimia, siellä vaikka mitä niin kuin noita robotan akkutyökaluja. Mä en enää edes ole kartalla, että mitä kaikkia siellä on. Ja niihin käy Makitan akut. Ja kertokaa, jos on teillä jotakin ideoita, että kuinka mä voisin parantaa tätä ja onko teillä jotain omia ratkaisuja. Tietysti vaikea kommenttiin laittaa, mutta heittäkää kommenttia ja käykää verkkokaupassa. Linkki on kuvauskentässä ja sieltä saa 10 pinnaa alennusta lähes kaikista tuotteista. Tarkistakaa se alennus kassalla. Nyt kun helteet on ohitteen, niin on hyvä aika ruveta taas pistää varastoja kuntoon ja muuta. Tää kesä meni niin nopeasti, että ei oikein mikään maistunut, kun oli se pitkä hellekausi. Nyt taas pystyy jotain tekemäänkin. Sittenhän mä tein latauskaapin tänne, vielä tää ei niinku liity siihen, mutta tein latauskaapin tänne. Mä en voi tätä suositella, koska tämmöistä jatkoroikkaa ei saisi käyttää. Mutta mä tykkään, että ne on tuolla vähän metallisessa kaapissa ja siellä tiiliseinä takana, niin jos ne rupeaa siellä suhisemahan, niin eipähän sitten suhise oikein lujaa. Nämä on hyviä nämä pullotelineet. Mä oon kasannut sen nyt itse vähän väärinpäin, mutta siellä on tuo sama huuli alla. Niin siinä on tuollainen perusrasva ja sitten prääkliini ja muutama hommaa vielä lisää, että saadaan niitä vähän lisää tuohon. Tää jotenkin ruosteenirrotinta ja muuta perusrasvaa pitää saada, ettei niitä tarvitse sitten pitää tuossa tasolla. No niin, saatiin pitkät pätkät ja ollahan kuulolla. Palataan seuraavalla videolla. Heippa!